Moikka kaikki! Tervetuloa mun Repon kanavalle. Tänään vaihdetaan pikku ampulle vaatteet. Ja otas nää pois tästä, niin mä näytän kohta tästä, mitä kaikkea ihanaa vaihdetaan. Tällä hetkellä on tämmönen söpö Nalle asu pikkusella. Tää on mun ompeleva pipo, tää Nalle Piponen. Tuosta noin kaikki vaatteet pois. Ampulla on tosi söpö, vauvamainen tämmönen söpö paksu tukka. Näkyykö se kamera, mitä te näette siellä? Siinä on pikku omppunen. Vähän kun oli pipo päässä, niin tukka sotkussa. Omppu on mun tekemä. Repon nukke. Mä oon tän ite siis maalannut. Suunnittelijahan tässä on Cassie and Brace, ja tää on Luciano aihio. Tää on jo pitkään loppumyyntyaihio. Tätä aihiot ei enää oikein saa mistään. Mikä on mun mielestä sääli, kun mä itse tykkään tästä. Mennään alusta liikkua. Tykkään tästä aihiosta niin paljon, mutta ei voi mitään. No niin, näytäs mä ajattelin tämmöstä keväistä. Tämmönen ihana sitruunainen body. Sitten mulla on mä ite olen ketturakastaja, joten laitan tämmöset mun ompelemat kettuhousut. Sitten on tämmönen kans samaa sarjaa myöskin minun ompelema. Tämmönen ihana kauluri. Laitan se kans tänne. Näin, pikkuselle. Joo, tää pikkuselle. Sitten tämmönen piponen nallekorvilla. Kans samaa sarjaa. On vähän viileä keli, niin laitaan vähän tämmöstä lämpimämpää päälle. Sitten on tämmönen ihana nalleneule tämmösillä ihanilla söpöillä korvilla. Sitten tämmönen ihana pupunkorvalelu. Tämmöisellä kans samaa sarjaa totta kai. Ja pitäähän pikkusella olla monta lelua, joten mun virkkaama tämmönen ihana dinosaurus. Tämmönen uniriepulelu. Tai sekin vaikka tohon kainaloon. Noin. Katsotaan, mä annan teille paremmin katsoa, että millainen nyt sitten tulikaan. Siellä pikkunen. Tuli aika kiva asukokonaisuus. Kiitos kun katsoitte. Näkemisiin!